Hei apua, mä oon jo tehnyt 30 TikTok-videota ja kukaan ei katso niitä loppuun asti. Okei, anna kun arvaa. Sä varmaan siinä videossa listasit 5 asiaa ja puhuit mahdollisimman monotonisella äänellä. No joo, mistä arvasit? Koska kaikki tekee noin silloin, kun ne alkaa tekee videoita. Mut haluatko te paljastaa sulle, että miten South Parkin tyypit tekee niiden videosta niin mahtavia? South Parki? Mitä sillä on tekemistä TikTokin kanssa? South Parkin jaksot on tehty just samalla tavalla, mikä toimii mahtavasti esimerkiksi TikTokissa. Kuulostaa monimutkaiselta. South Parkin tarinankerronnan kaava menee näin. Tein näin, mutta sitten kävi näin ja sen takia mä tein näin. Sen sijaan, että sä kerrot tylsästi, että menin kauppaan, ostin banaanin, söin sen, niin sä voit kertoa paljon mielenkiintoisemman tarinan näin. Menin kauppaan ostamaan omenaa, mutta ne olivatkin loppu. Sen takia ostin banaanin, mutta se olikin pilaantunut. Ja sen takia siis tarina etenee koko ajan, enkä mä vaan listaile asioita. Ei nyt sä tajusit. Hei, kommentoikaa, jos haluatte kuulla lisää näitä tekniikoita.